MEPE, vertaisuuteen pohjautuvaa mentorointia verkossa. Sinustako mentori? Oletko oman alasi konkari ja valmis jakamaan osaamistasi? Toisivatko tuoreet näkökulmat työhön uutta puhtia? Oletpa haka verkkokohtaamisessa tai haluat tulla sellaiseksi? Tule mentoriksi! Humankin mentoriksi perehdytyksessä eli MEPEssä saat tietoa ja kokemusta verkkomentoroinnista ja pääset toteuttamaan mentorointia valitsemallesi ryhmälle. MEPE on testattu ja hyväksi havaittu työmalli, jossa verkkoa hyödynnetään ihmisten yhteen saamiseen ilman välimatkojen mukanaan tuomaa ajan ja matkakustannusten haastetta. Tapaamiset sujahtavat työpäivään joustavasti. MEPE koostuu 5 perehdytystapaamisesta ja mentorina toimimisesta noin 1,5 vuoden ajan. Ennen mentoroinnin aloitusta saat tarvittavat perustiedot ja otat haltuun verkkotyöskentelyn sekä pohdit odotuksiasi ja rooliasi mentorina. MEPE-tapaamisissa käyt läpi kokemuksiasi muiden mentoreiden kanssa. Perehdytyksen päätteeksi saat 5 opintopistettä ja olet kartuttanut omaa osaamistasi roppakaupalla. MEPE on kehitetty Humakissa osana etsivän nuorisotyön osaamiskeskustoimintaa vuosina 2018-2019. Lisätietoja MEPEstä ja mentoroinnista Humakin verkkosivuilta www.humak.fi.